No niin, morjesta vaan kaikille. Tänään olisi tarkoituksena vähän YCF:llä pärräillä. Semmosta tämmöstä tommosta tänään luvassa. Täällä on ihan hemmetin lämmin. Ei nyt enää oo, mutta päivällä oli parhaillaan 29 astetta. Ja nyt on vasta niinku kesäkuun alku. Heinäkuussa sitten kun mennään siellä 45, niin ei vaan läppä. Viime vuonna taas on tosi lämmin niin kuin heinäkuu, mutta kesäkuuhan oli viime vuonna kai aika vilponen. Ei kyllä jaksa yhtään YCF:llä mopolla tänään. Ehkä joku toinen päivä voisi. Mut ei tänään.